tarkoittaa sitä, että minä en pysty itseäni auttamaan, koska kaikki paperit, ne on kaikki suomeksi. เขาก็เลยบอกว่าลุกขึ้นมาจองตั๋วเครื่องบินเร็วนี้โอ้ย Ja hän sanoi, että nyt varataan ne lentoliput. เลยขอบคุณพระเจ้าคือพระเจ้านี่ยิ่งใหญ่จริงๆและก็หนึ่งจบไปแล้วก็หนึ่งคืออยากจะพูดคำพยานว่าไปทำอะไรพระเจ้าให้ไปทำภารกิจน้องบัวลำพูน้องคายลาวกับไทยมาร่วมกันเกือบ1,000 คน Ja se oli Jumalan ihme, ja nyt haluan kertoa siitä, mitä tapahtui sillä matkalla. Siellä Nongbuolampuussa ja Nonghaissa, siellä tuli sekä Thaimaasta että Laosista ihmisiä, siellä oli noin 1000 ihmistä. เป็นครั้งแรกที่ข้าพเจ้าอธิษฐานบอกว่ากี่ปีแล้ว7 ปีก็แล้ว8 ปีก็แล้วไม่เคยเลยในชีวิตที่จะไปแบบนี้มาแบบนี้และก็ไปต่างจังหวัดที่ฟินแลนด์ไปแต่ไม่เคยเป็นแบบนั้นอยากได้อธิษฐานมากเลยสวิตเซอร์แลนด์ไอร์แลนด์ไทยแลนด์3แลนด์แล้ว3ที่แล้วมีแต่พี่น้องเขาไปฟื้นฟูเราเห็นความรักเราเห็นเขากอดกันเรานั่งร้องไห้เราน้อยใจพระเจ้าเมื่อไหร่ลูกจะได้ไป Olin jo useita vuosia rukoillut sitä, että haluaisin nähdä herätyksen. Ja olin Irlannissa, Sveitsissä ja Thaimaassa. Olen nähnyt, että ihmiset ovat tulleet yhteen, ovat itkeneet yhdessä. Ja minä olin vähän jo loukkaantunutkin Jumalalle, että milloin minä saan olla osa tätä. แต่วันนี้ไม่น้อยใจแล้วพระเจ้ามีเวลา Mutta nyt en ole enää loukkaantunut. Jumalalla on Jumalan aika. ขอบคุณพระเจ้าและคำสุดท้ายคือพระเจ้าให้ไปทำพันธกิจที่ครอบครัว Ja lopuksi haluan sanoa, että Jumala halusi, että minä menen ja minulla oli tehtävä oman perheen parissa. สิ่งสำคัญประเทศไทยความเชื่อของเขาคนที่ตายเมื่อก่อนสมัยก่อนเขาจะมีผ้าไหม Joskus ennen vanhaan, kun ihminen kuoli, niin hänet oli niin kuin silkki, kangas. แล้วก็ไปคุมอะไรนะที่นี่เขาเรียกอะไรโลงอ่ะ Ja se silkkikangas laitettiin arkun päälle. หลายร้อยปีไม่รู้กี่ศพไม่รู้กี่ร้อยข้าพเจ้าไม่ทราบ Ja en tiedä kuinka monen kuolleen ruumiin päälle sitä silkkikangasta oli jo laitettu. พระเจ้าบอกว่าให้ไปทำลายสิ่งนี้ไปกับตัวหม้อไม่ได้ทำไปกับสามีไม่ได้ทำ Ja Jumala sanoi minulle, että minun pitää mennä sinne ja hävittää tätä, mutta en mieheni kanssa mennä. แล้วก็ให้ไปครั้งนี้ไปทำลายสิ่งนี้ก็เลยเอาไปเผานะไปเผาไฟ Mutta silloin kun olin Tuomon kanssa matkalla, niin silloin en tehnyt sitä, mutta tällä kertaa kun olin tällä omalla matkalla, niin poltin sen. พระเจ้าบอกว่าไปเผาที่แม่น้ำโขงไปเผาที่บันไดแม่น้ำโขงจุดไฟแล้วก็กวาดขี้เถ้าลงเลย Jumala sanoi minulle, että minun pitää polttaa se Mekongjoen rannalla rappuset, jotka menee sinne alas, ja heittää tuhkat sinne jokeen. และข้าพเจ้าก็เห็นฝันก่อนไปเห็นถุงรูปเคารพ Ja ennen lähtöäni näin unen. Siinä unessa oli epäjumalan kuvia. และข้าพเจ้าก็ไปเห็นจริงๆ2 ชิ้น Ja kun menin, niin oikeasti oli 2 kappaletta. อันหนึ่งสีดำๆอันหนึ่งสีขาว Yksi oli tumma ja yksi oli vaalea. ๆข้าพเจ้าเอาไปให้ศิยาภิบาลเลย Minä vein ne sitten seurakunnan pastorille. และก็มีหีบไม้ตั้งแต่สมัยโบราณมีเส้นผมมีหลายๆอย่างคนไทยเชื่อแบบนี้ข้าพเจ้าก็เอาออกไปเลยให้ศิยาภิบาล Ja sitten siellä oli myös tämmöinen joku arkku ja siellä oli hiuksia ja kaikenlaista ja thaimalaiset uskovat tällaisiin asioihin. Minä otin sen ja vein sinne seurakunnan pastorille sen. แล้วสิ่งนี้วิญญาณแห่งความตายนี้มันบั่นทอนลูกสาวข้าพเจ้าไม่เคยหลุดออกจากสิ่งนี้เขาจะปักปำว่าเขาเลวเขาชั่วเขาไม่ดีอยู่ง้นอย่างนี้ Ja tämä tämmöinen kuoleman henki oli pitänyt otteessaan minun tytärtäni. Ja hänellä oli koko ajan semmoinen olo, että hän on huono, hän on paha, hänestä ei ole mihinkään. บัดนี้ข้าพเจ้าได้ลูกสาวคนใหม่ก่อนที่จะบินมาลูกสาวกอดลูกสาวหอมลูกสาวกราบแทบเท้าข้าพเจ้าบอกไม่ต้องการแบบนั้นคือให้เราติดตามและก็เชื่อฟังให้มีวิญญาณแห่งการเชื่อฟังแม่เชื่อฟังแต่เขาทำไม่ได้เมื่อก่อน
Nyt minusta tuntuu, että minulla on uusi tytär. Ja hän halasi minua, hän suuteli minua ja kumartui minun jalkojen juureen. Minä sanoin, että en minä tällaisia asioita tarvitse. Minä vain haluan, että sinä olet kuuliainen. ข้าพเจ้าไม่เคยเจอลูกเป็นคนอดทนลูกเป็นคนเข้มแข็งลูกเป็นคนขยันลูกเป็นคนเก่งลูกสารภาพแม่หนูเป็นคนเก่งคนหนึ่งอดทนเรื่องสามีเรื่องหลายๆอย่างแต่ฉันบอกว่ายังสู้พระเจ้าไม่ได้เราต้องพึ่งพระเจ้าไม่ได้พึ่งตัวเอง Ja minun tyttäreni, hän on kuitenkin aika hyvä, hän on hyvin kärsivällinen, hän on ahkera työntekijä, mutta sanoin hänelle, että yksin et kuitenkaan pärjää, meidän pitää laittaa luottamus Jumalaan. สุดท้ายได้ลูกคนใหม่ประกาศชัยชนะของพระเจ้าไม่ใช่กำลังไม่ใช่ความคิดไม่ใช่ฤทธิ์เดชของข้าพเจ้าพระเจ้าทรงนำพระเจ้าทรงนำขอบคุณพระเจ้าในวันนี้ขอบคุณพระเจ้าอยากจะขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้าอยากจะให้ทุกคนรอเหมือนข้าพระเจ้านี่รอและเคยน้อยใจเคยนั่งเสียใจร้องไห้กับพระเจ้าทำไมต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะไม่ถามว่าทำไมมันเป็นเวลาของพระเจ้าพระเจ้าทำได้ทุกสิ่ง Ja nyt minulla on uusi tytär ja semmoinen tytär, joka ei enää luota omiin voimiinsa, vaan hän luottaa Jumalan voimaan. Ja aikaisemmin minä kysyin Jumalalta aina, että miksi. Nyt olen ymmärtänyt, minun ei tarvitse kysyä miksi, vaan että Jumalalla on se oma aikansa, milloin asiat tapahtuu, ja siitä haluan antaa hänelle kiitoksen. Yksi minä vaalamet minä loppu eikä pitkä ei loppu ikänä minä todistus minä elämäพระเจ้าบอกว่าอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดเลยให้มากราบทูลและขอสิ่งสารพัดมอบกับความกระวนกระวายไว้กับพระเจ้าและความสันติสุขความชื่นชมยินดีของพระเจ้าในองค์พระเยซูคริสต์จะครอบครองจิตใจจิตวิญญาณของข้าพเจ้าและทุกคนไว้ Ja Raamatussa sanotaan, että meidän ei tule mistään murehtia, vaan kaikki saattaa kiitoksen kanssa Jumalan tiettäväksi. ทีนี้ก็จบเลยนะข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าในชีวิตข้าพเจ้าได้นอกจากในภารกิจนี้แล้วข้าพเจ้าก็ไปประกาศประมาณไม่แน่ใจน่าจะ14ดวงวิญญาณเนาะJa tämän lisäksi sain vielä evankelioida 14 ihmiselle. ขอบคุณในของประธานในการประกาศข่าวประเสริฐเพราะข้าเจ้าไปที่ไหนจะประกาศเรื่องพระเยซูเรื่องพระเยซูเป็นผู้ใดมาไถ่บาปของเรามาไถ่บาปมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนแบบไหนพระเจ้ารักตั้งแต่ขอทานตาบอดหูหนวกตั้งแต่กษัตริย์ยันไม่รู้จะพูดยังไง Minä kiitän Jumalaa siitä, että minulle on annettu evankeliumisen lahja. Että saan aina kertoa Jeesuksesta, siitä, että Jeesus on tullut maailmaan pelastamaan ihmisiä, eikä hän katso henkilöön. Olipa sitten kyseessä köyhä tai rikas, kuningas tai kerjäläinen tai kuuro tai sokea, kaikkia varten. ขอบคุณพระเจ้าที่รักขอบคุณพระองค์ขอการอวยพรไปในสถานที่แห่งนี้ทุกท่านพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะเป็นคนสูงอายุไม่ว่าจะเป็นคนแก่ไม่ว่าหญิงม่ายไม่ว่าจะเป็นผู้ใดที่เข้ามาในสถานนี้แห่งนี้พระเจ้าให้ได้รับพระพรผู้ออกไปก็ได้รับพระพรผู้เข้ามาก็ได้รับพระพรพระเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระองค์เป็นผู้เดียวเป็นหนึ่งนามเดียวในโลกาผู้จะเสด็จมาพร้อมกับบำเหน็จของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าขอพระองค์ใช้ลูกที่จะออกไปพระเจ้านำชนทุกชาติพระองค์เจ้าข้าพระองค์ในมัทธิว28พระองค์เจ้าค่ะให้สอนสิ่งสารพัดให้กับพวกเขาและบัพติศมาในพระนามพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงสัญญาว่าจะสิทธิ์กับเราตราบจนสิ้นยุคขอบคุณพระเจ้าขอบคุณที่พระองค์ใช้ชีวิตน้อยๆของข้าพระองค์ไม่สมควรเลยแต่ว่าพระคุณความรักของพระเจ้ามีเพียงพอขอบพระคุณพระเจ้าลูกขอมอบชีวิตและกายวิญญาณนี้ทุกลมหายใจขอบคุณที่ลูก
กได้มาเป็นพยานฝ่ายพระองค์ในเช้าวันนี้ขอบคุณทุกย่างก้าวเท้าเถินที่พระองค์ทรงปกป้องลูกตลอด3 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ไปประเทศไทยลูกขอบคุณลูกสรรเสริญพระองค์ลูกขอบคุณสำหรับโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์ชำระประพรมพระองค์เจ้าตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าเพราะพระองค์ทรงตรัสว่าเขาทั้งหลายชนะพระยามารด้วยเลือดของพระเมฆสโปดกและคำพยานของเขาโดยเหตุการณ์ทั้งหมดเรามีชัยเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ทรงรักเราลูกขอบคุณลูกสรรเสริญลูกประกาศลูกจะเผชิญได้ทุกสิ่งโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังลูกขอบคุณลูกสรรเสริญอวยพรซาราเยดาราวีอวยพรฟินแลนด์อวยพร170ประเทศทั่วโลกเราอวยพรพระเจ้าอวยพรอิสราเอลอวยพรพระเจ้าทั่วโลกนี้อวยพรในนามขององค์พระเยซูคริสต์ขอให้ทุกถ้อยคำนี้เป็นที่ถวายเกียรติและเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าอธิษฐานมอบไว้ซึ่งกันและกันในเวลานี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนSeuraavaksi otetaan kolehtilaulu 146 ja mehän ollaan lähetystyössä nyt mukana just Haimaan työssä Korpela, Jani-Matti ja Sofia heidän perhettään tukemassa. Ensi viikolla saatte kaikki sähköposteihinne heiltä uutiskirjeen, mutta nyt jo ihan tältä aamulta tuoreita terveisiä. Saavuimme takaisin Thaimaahan 2. elokuuta ja Jumala on johdattanut asioita täällä hienosti. Löysimme mukavan kodin läheltä poikien koulua ja sekä poikien koulu että meidän aikuisten työ ovat lähteneet hyvin käyntiin. Jatkamme työtä Good News -koulutiimin kanssa, joka evankelioi Thaimaan kouluja. Jatkamme myös koulutusyhteistyötä entiseen malliin. Vanhojen kontaktien lisäksi Jumala on avaamassa jo nyt ensimmäisten viikkojen aikana ovia uusiin kouluihin Bangkokissa. Tästä olemme erityisen kiitollisia. Uusina kuvioina työssämme ovat aktioiden koordinointi sekä kirkkokuntamme nuorten johtajien tukeminen ja rohkaiseminen ottamaan oma paikkansa Jumalan valtakunnan työssä. Haluamme kiittää teitä kaikista esirukouksistanne ja tuestanne. Siunausta ja terveisiä sinne kaikille. Siunataan tässä yhdessä korpeloita ja kerättävä kolehti. Herra, kiitos, että saadaan olla sinun työssäsi mukana. Kiitos. Ei ainoastaan jokainen kodissamme ja kotiportailta eteenpäin, vaan meillä on mahdollisuus antaa omastamme myös sen hyväksi, että saavuttamattomat kansat Thaimaassa tällä kertaa voi kuulla sinusta. Uudet sukupolvet Thaimaassa voi kuulla sinusta myös tämän koulutyön kautta. Me rukoillaan sille siunausta ja menestystä. Anna koulujen avautua yhä enemmän tuolla buddhalaisessa maassa sille, että sinusta voidaan kertoa. Ihmiset jo nuorena voi ottaa sinut vastaan elämäänsä ja löytää uuden suunnan elämäänsä. Siunaa koko Korpelan perhettä. Siunaa noita nuoria seurakunnan johtajia siellä. Vahvista heitä myös korpeloiden kautta. Siunaa aktiotyön suunnittelua, niitä tiimejä, jotka Thaimaahan tulee. Anna niiden olla suureksi siunaukseksi siinä maassa. Täytä hengellä seurakuntaas niin siellä kuin täällä. Ja siunaa myös tämä kolehti, joka nyt kerätään. Kiitos. Niin, että se tulee käytetyksi parhaalla mahdollisella tavalla. Ja kaikki se, mitä sen turvin tehdään, tuottaa sinun nimellesi kunniaa. Isä Jeesuksen nimessä. Amen. 146 vie viesti riemuille. Vie viesti riemuinen nyt luokse ihmisten, kun murheen vallassa he kaipaa lohtua. Nyt kielin tuhansin soi viesti ihanin, saapui puolustaja. Tuo henki helluntain,
kirkasti ja poisti varjot maan. Tuo päivä loistollaan ja vuorta kukkulaa. Sen ohde kirkastaa, saapui puolustaja. Tuo henki helluntain ja saapui päälle maan. Toi voiman tullessaan, vie viesti riemuinen. Nyt luokse ihmisten saapui puolustaja. Oi henki Jumalan, sua että julistan. Mä sana pyhä niin, se että sydämiin jo tiensä löytää saa. Ja Herra kirkastaa, saapui puolustaja. Tuo henki helluntain ja saapui päälle maan. Toi voiman tullessaan, vie viesti riemuinen. Nyt luokse ihmisten saapui puolustaja. Noustaan vaikka ylös. Siis laula niin, sä että taivaisiin jo riemuin kajahtaa, maan ääret valloittaa. Tuo henki helluntain, jo saapui päälle maan. Toi voiman tullessaan, vie viesti riemuinen. Nyt luokse ihmisten saapui puolustaja. Istukaa, olkaa hyvä. Sitten mä varoitin jo etukäteen, että olisi videovuoro tässä kohtapuoleen, eli mediatyöstä on tehty sillä tavalla asiaan kuuluvasti mediaterveiset, eli Tarmo ei ole itse täällä paikalla, vaan terveiset tulee tuolta. Ja sitten on, terveisten jälkeen voisi olla sitten vaikka Tuulan vuoro ja sitten Juhanin vuoro sitten sen jälkeen. Ja mennään tällä tavalla eteenpäin. Mutta Tarmo, ole hyvä. Rauhan tervehdys täältä Kosken kylältä. Mitä tulee mediatyöhön, niin täytyy mennä ajassa taaksepäin tuonne vuoteen 2006, jolloin ostin tällaisen pienen digitaalisen kameran ja ajatuksena oli, että alkaisin kuvaamaan näitä seurakunnan kokouksia ja näin myös tapahtui. Ja samaan aikaan Katajamäen Raimo oli myös hommannut kameran ja kuvaili myös näitä meidän kokouksiamme ja hän oli tuollainen internet-osaaja ja oli sitten perustanut tällaisen oman palvelimen. Se nyt tuli tietysti siitä tarpeesta, kun tällaisia yleisiä media-alustoja, niin kuin YouTube ja Facebook ynnä muut, niin ei vielä siinä vaiheessa ollut, tai niiden tekniset valmiudet ei ollut vielä videoiden osalta siinä vaiheessa, että niitä olisi voinut käyttää. Ja näin sitten tuonne Raimon palvelimelle
latasimme aina nämä kokousvideot ja sieltä sitten näytimme, jaomme linkkejä ja sitten näytimme näitä kokouksia sitten sitä kautta. Ja aina sitä sitten sampoleiden kautta sitten mainostettiin näitä ohjelmia, eli seurakunnallisissa uutisissa. Näin pieni askeli lähdettiin eteenpäin ja eihän tuo tekninen puoli nyt sitten hirveän kehittynyt ja tietenkään noissa kameroissakaan vielä ollut, mutta pikkuhiljaa siinä sitten kehitystä tapahtuu ja jotenkin sitä tietysti ajattelin, että tässä on tämmöinen hyvä mahdollisuus sitten viedä evankeliumin sanomaa digitaalisessa muodossa sitten internetin kautta sitten laajemmaltikin. Ja ensisijaisesti tietysti palveli näitä seurakunnan omia tarpeita. No sitten mentiin eteenpäin ja tuonne vuoteen 2008, kun sitten aloimme tekemään tällaisia hengellisiä videoita sitten semmoisella nimikkeellä kuin Studio Majakka. Ja näitähän oli sitten useita ohjelmaformaatteja, joita siinä pikkuhiljaa kehittyi ja erityisesti Kuusjärven Jouko sitten oli sitten puikoissa vahvasti mukana ja näitä opetusohjelmia ynnä sitten haastatteluohjelmia tehtiin hyvinkin tiuhaan ja tuolla sitten niitä ämpäri luontoa kuvattiin sitten näitä ohjelmia, haastateltiin seurakuntalaisia ja jaettiin niitä sinne mediaan. Ja homma sitten eteeni, tietysti aina tuo nälkä kasvaa syödessä ja jossakin vaiheessa tuli sitten ajatus, että tuollainen studiotila olisi hyvä, koska tietysti halusi noin teknisesti kehittyä ja tämä äänipuoli ja erityisesti nämä ääneneristykset oli sellaisia tärkeitä, että saatiin suhteellisen laadukkaita ohjelmia sitten jatkossa esille sitten ja rakensimme nuo Studio Majakan tilat sitten tuonne yhteen teollisuushalliin, jonka vuokrasimme. No siellä sitten aloimme kuvaamaan tällaisia nuorten ja lasten sarjoja nimikkeellä Pikku Seiska ja siinä oli tämmöinen 4 eri osiota. Se kokonaisuus käsitti 4 eri osiota, eli tämmöinen lännen sarjateema, jossa oli juoni ja sitten oli tämmöinen avaruusseikkailu, One ja Roope, jotka sitten omalta osaltaan tukivat sitä kokonaisuutta ja sitten oli tämmöinen luonto-osio ja sitten raamattu-osio ja näistä muodostui semmoinen kokonaisuus nimeltä Pikku Seiska. Ja sitten tämä Pikku Seiska jaettiin tämmöisiin pienempiin osiin myöhemmin, mutta sitten tämä Pikku Seiska formaatti esitettiin ja se on edelleenkin siellä nähtävänä siellä TV7 arkistoissa. Sitten se paloteltiin sitten 4 eri osioon ja jokaisesta tehtiin näistä oma sarja sitten ja ne on siellä Studio Majakka Movies eli YouTube-palvelimella sitten nähtävissä tänäkin päivänä nämä sarjat. Että terve menoa vaan sinne katsomaan. Ja no erityisesti tämä lännen teema sitten rupesi kantamaan siinä ja sitten teimmekin, koska Nardasta ja Frankista oli tullut tämmöinen mainio salapoliisipari, niin sitten teimme ja päätimme tehdä tällaisen elokuvan kuin Santa Cruz ja Rylmani Timo sitten siinä niin kuin näissä Musasalunan jaksoissakin toimi sitten yhtenä käsikirjoittajana ja siinä oli sitten nämä Riise, Linde ja Siljakin sitten omalta osaltaan ideoinnissa. Ja sitten toteutimme tosiaan tämän Santa Cruz-elokuvan ja olisiko siinä se prosessi kestänyt siis ihan loppuun saakka, niin noin 2 vuotta sitten, ennen kuin saatiin sitten se lopputuote valmiiksi. Ja elokuva on nähtävänä siellä Studio Majakka Movies -sivustolla ja
mielenkiintoista kyllä, siellä on yli 70 000 klikkausta ja se hyvin laajasti leviää tuolla maailmalla. Eli nämä YouTuben algoritmit nyt kuitenkin sitten ylläpitää sitä siellä ja jakaa ja mainostaa tätä elokuvaa. Ja koko aika päivittäin sinne tulee uusia klikkauksia. Tokihan nämä kaikki ei tietenkään katso sitä elokuvaa alusta loppuun saakka, mutta aina sieltä joku sitten katsoo loppuunkin saakka. Ja tämmöisiä hyviä palautteita on tullut sitten kyllä sitten tuolta maailmalta. No sitten taisi mennä sillä tavalla, että siinä niin, nyt oikeastaan pitääpä tässä pakittaa taaksepäin, koska niin tämä elokuvakuviohan sitten niin kuin lähti alkuunsa tästä dokumenttielokuvasta nimeltä Viimeiseen pisaraan, eli joka kertoi nyrkkeilijä Timo Aholasta ja hänen elämästä elämänvaiheestaan. Ja tämähän sitten, tämä Studio Majakan niin kuin ensimmäinen, sanotaan nyt tämmöinen elokuvatuotanto sitten lähti siitä liikkeelle. Ja mehän olimme sitten käyneet pienenä ryhmänä seurakuntalaisina niin tuolla Isokirjan kurssilla, mediatyön kurssilla, jossa sitten ideoitiin tämmöinen pienimuotoinen dokumentti jostakin henkilöstä, mielenkiintoista henkilöstä, ja siellähän valikoitu sitä Aholan Timo täksi henkilöksi, ja me aloitimme tekemään sitä käsikirjoitusta, ja johonkin pisteeseen se saimmekin, ja ajatuksena toki oli, että niin sitä voisi niin kuin tehdä sitten ihan lopputuotteenkin jossakin vaiheessa, mutta se jäi sitten jollakin tavalla vaiheeseen, kunnes sitten ymmärtääkseni Riihisen Inkeri mainitsi Takalon Martille, että teemme tämmöistä seurakunnallista mediatyötä, ja Marttihan oli jo sitten tehnyt pitkään tämmöistä videotuotantoa omassa elämässä ja nuoruudesta saakka, ja näin meidät sitten saatettiin yhteen, ja 2009 sitten tosiaan niin aloimme sitten ideoimaan tätä hieman kesken jääneen. Tuntui, että se ei se dokumenttielokuvasta etenekään, mutta sitten se lähti sitä rullaamaan, että meillä oli jo tämmöinen valmis alkuidea, ja sitten Martti lähti kehittelemään siihen käsikirjoitusta, ja näin sitten homma lähti sitten etenemään. Ja siitähän tuli sitten loppupeleissä hyvä työkalu sitten Ahola Timpalle, kun hän siellä noilla vankilareissuilla kierteli ja jakoi sitten näitä dokumentteja myös ja myös osoitteita sitten, että oli nähtävänä siellä internetissä ja näin poispäin. Eli siitä tuli tämmöinen evankeliumistyökalu sitten hänelle, ja tosiaan tämä dokkari on nähtävänä siellä Studio Majakan sivulla tänäkin päivänä. Näin, ja tosiaan tämä elokuvatuotanto sitten eteni niin siihen Santa Cruziin, ja sitten tuli 2015, alkoi tämä Christian-projekti sitten etenemään. Että minullakin oli jo niin kuin aikaisemmin ollut sellainen aivan kuin näkynä, että olisi hieno tehdä kristityn vaellus tarinasta, niin tämmöinen elokuvallinen versio, ja Martilla sitten yllätys oli ollut samanlainen ajatus. Ja nämä sitten yhtyi siinä ja aloimme sitten kehittelemään tätä projektia jälleen. Martti sitten kehitteli tämän käsikirjoituksen, ja hänellä ilmeisesti oli jo siellä sitten taustalla jotakin valmista materiaalia olemassa, ja näin projekti lähti etenemään. Ja ajatuksena oli ensin, että tehdään tämmöinen sarja, usea ohjelma sarjajuttu, mutta sitten se kristallisoitu se homma sitten lopulta siihen, että sitten tuli 2 tämmöistä elokuvaversiota, täyspitkää elokuvaa, eli 1 ja 2, Christian 1 ja 2, jotka ovat nähtävänä siellä Studio Majakan Movies elokuvat siellä genren alla. Ja elokuvahan kävi jopa tuolla Amerikassa, esitettiin sitten siellä sitten elokuvateatterissa pienellä alueella, ja muuallakin sitä sitten on sitten esitetty. Ja sitten tässä elokuvaosiossa, niin tuliko se seuraavana, että tähän tehtiin kyllä rinnan siinä sitten, että yhtenäkin vuonna niin me
julkaistiin sitten 4 elokuvaa sama kesäaikana sitten, että vaikka ne aloitettiin eri aikoina, että siinä oli nämä länkkärit ja sitten Kristianit ja nämä, niin ne esitettiin kuitenkin sitten samana kesänä, koska niiden valmistumisprosessin pituus oli sitten vähän erilainen, mutta että se olikin aika mielenkiintoinen ja paljon saarijärveläisiä kävi katselemassa näitä meidän tuotoksia. Ja näin homma eteni ja no sitten siinä erässä vaiheessa itsekin sitten, koska tämä mediatyö nyt sillä tavalla on edelleen ja on ollut tämmöinen sydämen asia ja kokenut se omaksi kutsumukseksi niin kuin seurakunnassa, niin sitten kouluttauduin siinä vielä sitten tämmöisellä oppisopimuskuviolla niin media-assistentiksi sitten vielä. Ja iso osahan tässä nyt koko meidän mediatyössä tietysti on ollut nämä seurakunnan omat kokoukset ja niiden taltiointi. Ja pikkuhiljaa siinä tämä tekniikka, infra sitten on kehittynyt ja meillä on hyvä tämmöinen yhteistyökumppani ollut tuo Paavola Ismo ja tämä Avecom, josta ollaan saatu kalustoa ja sitten Ismon tietotaitoa sitten avuksi aina näissä teknisissä kuvioissa. Ja meille kehittynyt semmoinen hyvin tasokas nyt tämä videotuotanto. Meillä on monikameratekniikka, mikseri ja sitten äänipuolessa on sitten osaamista ja hyvät laitteet. Eli saadaan tämmöistä tasokasta kokoustallennetta aikaiseksi. Ja tietyllä tavalla me täällä Saarijärvellä on oltu tällaisia pioneerityöntekijöitä, että näin pieneksi seurakunnaksi niin meillä hyvin parhain sitten niin kuin jo niin kuin rakentui semmoinen kohtuullisen tasokas tämmöinen videotuotanto sitten näistä kokouskuvioista sitten ja niin ikään kuin vähän semmoisena esikuvanakin ollaan oltu. Toki joillakin suuremmilla seurakunnilla on ollut jo tätä kehitystä ja olikin jo pitkään, mutta sitten tämmöistä vähän pienemmillä seurakunnilla niin se tietysti oli hyvin suurta osalta semmoisessa lapsen kengissä. Ja erityisesti se nyt sitten kiitokseksi koituu korona-aikana. Meillä oli tämmöinen valmis tekniikka jo niin kuin käytettäväksi sitten, kun ei voinut enää fyysisesti niin kokoontua seurakuntatiloissa, niin sitten teimme nämä ohjelmat valmiiksi ja sitten lähetimme jopa suorana lähetyksenä sitten, joka tänäkin päivänä onnistuu, niin sitten seurakuntalaisille, että tämä oli sillä tavalla niin kuin sitten hyvä asia, että meillä oli jo tätä kokemusta tältä alueelta. Monethan seurakunnat sitten joutui aloittamaan aivan nollasta sitten niin sehän on hidasta sitten loppujen lopuksi tämä tekniikan kanssa, että ne on ne lastentaudit ja kompuroinnit käytävä siinä ennen kuin sitten saavutetaan semmoinen tietty kohtuullinen taso, mutta että ainakin se on ollut monelle seurakunnalle varmasti sykäyksenä tämä korona-aikakin, jos nyt voi ajatella jotakin myönteistä siitä, niin että siellä on sitten lähtenyt tällainen videopuolenkin ja tämän puolen tekniikka kehittymään sitten ja palvelemaan sitten seurakuntalaisia ja laajemminkin sitten tietysti evankeliumin asialla. Ja niin se on. Aina se tahtoo olla se. Työtä on paljon, mutta työmiehiä on vähän. Ja erityisesti nyt tuntuu, että se tällä videopuolella on vähän vähemmän tätä sitten ikään kuin kiinnostunutta ja osaajaakaan sitten, joka haluaisi lähteä niin kuin sitoutumaan tällaiseen mediatyöhön laajemminkin, että tuonne äänipuolelle ehkä enemmän ollaan saatu niin kuin porukkaa ja siellä homma on niin kuin paremmin hanskassa, mutta nyt tässä oikein haastankin sitten niin sinua, joka tätä katsot, että jos olet kiinnostunut tämmöisestä mediatyöstä ylipäänsä ja videotyöstä, kuvaamisesta ja haluaisit niin jollakin tavalla osallistua tätäkin kautta evankeliumin levittämiseen, niin otapa minun yhteyttä tai muihin tämmöisen tai meidän tekniikan kavereihin, että niin voimme sitten ja voin opastaa sitten omalta osaltani, että homma niin kuin myös jatkuu tulevaisuudessa, että me aina kaikki tietysti ole
jossakin vaiheessa porukka syystä tai toisesta sitten vaihtuu sitten ja muihin tehtäviin tai jotain muuta tulee ja näin poispäin, niin että se jatkuvuus olisi aina sitten olemassa, niin sen takia olisi tärkeää, että olisi siinä rinnalla kasvamassa uusia sitten tekijöitä, että otapa tästä onkeesi ja ota yhteyttä, että olisikohan tässä nyt sitten noin niin kuin pähkinänkuoressa tätä meidän mediatyön historiaa, että olenko nyt sitten unohtanut jotain. Paljonhan tässä mahtuu ja todella niin kuin näitä ohjelmia, se on aivan lukematon määrä, mitä minullakin on näitä palvelimella, on kaiken näköistä kuvausmateriaalia ja sitten näitä kokouksia ja muuta. Että kyllä näiden vuosien aikana on todella paljon tullut kuvattua ja sitä materiaalia on tullut sitten arkistoihin. Mutta olisiko se nyt näillä sanoilla rohkaisen sinua ja ottamaan yhteen, jos tuntuu tosiaan, että ne olet kiinnostunut, niin ei muuta kuin tavataan. Kiitos vaan, kun seurasit ja siunauksia. Kiitos Tarmo. Tarmo taisi silloin korona-ajan alkupuolella, kun tästä mediatyöstä puhuttiin, tai jotenkin näin ohimennen tokasta, että ihan kuin Jumala olisi tätä aikaa varten hänet kouluttanut tähän mediatyöhön, ja näin se varmasti olikin, että se oli niin ihmeellinen tilanne, ja monella seurakunnalla saattoi kestää kuukausitolkulla, tai jos ollenkaan pääsi sisään tähän vaiheeseen, missä ei täällä ollut ihmisiä, vaan ne kameran välityksellä piti tavoittaa ihmisiä, niin se oli iso siunaus kyllä meidän seurakunnalle se. Hyvä. Sitten Tuula, pyytäisin sinua seuraavaksi. Rauhaa. Nyt te luulette, että puhun rahasta, mutta enpäs puhukaan tällä kertaa. Sekin on tärkeä osa seurakuntaa ja se, että me yleensä pyöritään tämmöinen näinkin iso yhteisö ilman mitään kirkollisveroa tai avustuksia ulkopuolelta, niin se on ihan hirveän suuri ihme. Mulla on tähän kohtaan sopiva Raamatun paikkakin, mikä on ollut mulla niin kuin semmoisena johtotähtenä itselläni ihan alusta asti. Löytyykö sieltä tuonne taululle Kolossalaiskirje 3, 23-24. Siinä lukee, että kaikki mitä teette, se tehkää sydämestänne niin kuin Herralle eikä ihmisille, tietäen, että te saatte Herralta palkinnoksi perinnön, te palvelette Herraa Kristusta. Kaikki me ei olla opettajia eikä evankelistia eikä muutenkaan hyviä puheessa, ollaan arkoja ihmisten keskuudessa. Ja niin se oli Mooseskin sanoi, että hänellä on kankea kieli ja hidas puhe, mutta sitten hän otti Aaron siihen avuksi. Niin mä oon ajatellut näillä käytännön asioitakin, kun tekee, kun tämähän ei toimi pelkällä pastorilla tämä seurakunta. Jos on vain pastori, niin se on vain yksi pieni osa sitä. Että kaikki nämä kehälliset hommatkin, niin nämä edesauttaa sitä, että tämä ruumis toimii kokonaisuudessaan. Ja ajatellut sitä, että jos mä teen jotakin ihan käytännön puuhaa, niin se osaltaan mahdollistaa sitä, että joku voi levittää sitä evankeliumia meidän seurakunnan kautta. Ja niissäkin käytännön puuhissakin, niissäkin voi näyttää oman värinsä. Se, että joku näkee, että sä puuhastelet seurakunnassa, niin se on jo todistus sinänsä. Tietää, että ahaa, tuo uskis. Ja sitten kyllä tässäkin, kun tontilla touhuaa, niin siinäkin tulee joskus joku juttelemaan. Ja saatika tuolla teltalla tai majakalla tai jossain näissä seurakunnan järjestämissä jutuissa yleensäkin. Ja just se on, että silloin kun nämä kaikki toimii, nämä kehälliset hommat, niin silloinhan niitä ei huomaa.
Mutta sitten jos joku ei toimi, niin sitten se huomataan. Niin tämmöiset, mitä me ihan pidetään itsestäänselvyytenä täällä, että valot toimii ja palaa sopivasti ja ääni kuuluu sopivasti. Ja ne ei ole itsestään tulleita. Joku on niiden asioiden takana, on nähnyt vaivaa ja omalla ajallaan järkännyt ne pelaamaan ja hommannut vehkeitä ja tullut tänne ajoissa ennen kuin me muut tullaan laittamaan kaikkea valmiiksi. Meidän on hyvä tulla kokoukseen, kun taustalla nämä hommat toimii. Joku on käynyt siivoamassa viikolla. Se on kovaa puuhaa sitoutua siihen, että tekee sen toistuvasti. Ja mitä useampi siinäkin hommassa on mukana, niin sen vähemmän se koituu rasitukseksi yhdellekään. Ja sekin on aika lailla semmoinen, että siihen voi, no ei sitten enää kun on vaivoja ja tällä tavalla, niin siihen on kuitenkin helppo tulla mukaankin. Itsekin niitä ensimmäisiä askeleita, kun ottanut niin kuin 80-luvulla tullut uskoa ja silloin oli työväentalolla kokouksia, niin penkkien kantaminen, oli kiva, kun voi jotenkin osallistua sitten kokouksen jälkeen penkkiä pois ja etukäteen niitä siihen ja telttaa pystyttämässä tuolla vähän apuna jotain narua kantamassa, vaikka muuta paljon osaisi ja vartioimassa siellä telttaa ja sitä on niin paljon sitä kaikkea sitä pientä, mihin voi osallistua. Ja niin, kun Sven puhui siitä, seurakunta on niin kuin perhe, niin ollaan me perheessäkin läsnä siellä maanantaista sunnuntaihin, aamusta iltaa, ja mitä enemmän niin kun puuhataan sen perheen kanssa, niin kun sitoudutaankin siihen enemmän, kuin että jos me käytäisiin vain sunnuntaina lounaalla siellä perheessä, niin se ei ole enää niin sillä tavalla ehkä merkityksellistäkään itselle sen perheen merkitys, mutta niin kuin seurakuntakin, niin jos käy vain sunnuntaina, se ei ole mikään pieni asia sekään, se on tosi hienoa, että sitoudutaan käymään ja niin me tulee kehottaakin toisiamme, että tullaan seurakunnan yhteyteen. Mutta vielä jos me tehdään niin kuin itsekin osallistutaan jollakin tavalla, vaikka viikollakin siihen, me sitoudutaan enemmän, koetaan sen merkityksellisemmäksi, ollaan enemmänkin niin kuin vielä osa sitä, tai sen kokee niin kuin olevansa enemmän osa sitä seurakuntaa ja Jumalan Kristuksen ruumista. Mä en tiedä, mikä oli se sapluuna, niin kuin mitä Jukka pyysi jotain tästä niin kuin kiinteistöpuolesta tällä kertaa puhumaan. Niin esimerkiksi silläkin saralla on varmasti semmoista tekemistä, jos mietit, mitä itse voisit ja haluaisit tehdä. Ja pieniä asioita, ihan kertaluontoisia, mutta sitten on semmoisia, mihin voi, niin kuin, olisi hirveän hyvä sitoutuakin jonkun, että Tuomokin on paljon tehnyt vuosien saatossa, mutta alkaa olla ikää ja vaivoja, niin että kaikkea ei oikein aina voi ihan samalla intensiteetillä ehkä tehdä niin kuin loppuun asti. Me olemme joskus sanonut, että se on ollut siunaus muille, että meillä ei ole ollut omaa taloa, kun me ollaan auteltu sitten vähän siellä ja täällä ja tuolla niin kuin muiden luona ja seurakuntaa hoidettu niin kuin omaa pihaa olisi hoitanut tai jotakin. Mutta nyt meillä sitten on se oma talo, että se on kyllä niin upea, ihana ja mahtava juttu, että se on. Sitä aina tavallaan sisimmässä on haaveilu ja viime syksynä se sitten tuli ihan niin kuin yllättäen, että mä kerran olin niin kuin ihan vähällä tulla tänne kertomaan sitä tarinaa siitä, kun oli semmoinen niin kuin todistusjuttu, mutta jotenkin se tilaisuus meni siinä sitten ohite. Ja voin vaikka pienesti kertoa tässä ihan sitä, että viime kesänä heinäkuun alussa ei tiedetty vielä yhtään mitään. Me asuttiin rivitalossa ja eihän se ihan niin kuin se ihanne ollut, monta ongelmaa siinä on monasti. Ja no sitten se tuli niin jännästi erinäisten vaiheiden kautta, että meille se kaveri laittoi viestin ensinnäkin iltaisella, että tämä olisi tuommoinen talo, että onko liian lähellä tietä, että miltä näyttää. Sitten mä näytin Tuomolle sen kuvan ja no hänellä sattui olemaan sitten seuraavana aamuna tuolla fysioterapeutilla käynti sairaalassa ja kun hän sieltä lähti sitten kävelle kotiin, ajattelin, että niin se Tuula näytti sitä talon kuvaa, että hän kävelee nyt siitä, kun se on tuossa lähellä siitä ohite noin. Ja oli mennyt kohdalle ja ajattelin, että no tämä kelpasi. Tämä on viimeinkin semmoinen, mikä kelpasi, niin kuin, että itse tykkäisi oikeasti.
No lähti siitä pois kävelemään ja sitten kohta tuli auto ajo ohi, pysähtyi ja peruutti takaisin, oli tunnistanut Tuomo ja se oli kiinteistövälittäjä Lauri Pasanen ja kysyi Tuomolta, että katoitko sinä tuota taloa? Ja Tuomo sanoi, että joo, mä katoin, että näytti taloa. No Lauri sitten sanoi, että se on myytävänä, että lähteekö hän näyttämään sulle ja sitten ne oli siinä vähän katselleet pihassa sitä ja Tuomo soittaa mulle, että hän on nyt täällä Laurin kanssa, että Lauri haluaisi esitellä sitä taloa meille, että käykö yhdeltä. Ja mä ajattelin, joo, käy. Oli vapaa päivä ja sitten mentiin sinne ja se lähti siitä etenemään ihmeesti. Siinä oli muitakin kiinnostuneita sitten ja yksi olisi ostanut sen ihan suorilta käsin. Mä en nyt edes kysynyt, saanko mä tässä tämmöisen todistuksen paikan samalla pitää, niin se olisi ostanut ihan sillä hinnalla, mitä pyydettiin, mutta pankkipa ei antanut lainaa, kun ne vaatii nykyään aina sen kuntotarkastuksen. Ja no sitten piti tehdä semmoinen ja se omistaja teki sen. Ja me lähdettiin Lappiinkin jo lomalle, että kun se kesti aikansa se prosessi ja sieltä oltiin tulossa, niin Lauri laittoi, että nyt on kuntotarkastusraportti kaikilla ostajahalukkailla sähköpostissa ja nyt sitten torstaihin kello 16 mennessä pitää jättää tarjoukset, kun on useampi halukas. Ja ihan kamala tilanne, kun ensimmäisen kerran elämässä niin kuin näin iso juttu, että talo minkä haluaisi oikeasti ja mitä sitten tarjoat, sen saa. Kamalaa. Mutta kyllä siinä varmaan oli Jumalan johdatusta viimekin meidän kohdalla tässä asiassa, että oltiin sitten Tuomon kanssa niin kuin samaa mieltä siitä hinnasta. Ihan niin kuin toisistamme tietämättä näin ajateltiin, että mikä se voisi olla. No sitten laitoin sen menemään sen tarjouksen ja torstai kello 16 ja hikikarpulot vuotaa, kun ootin puhelimen ääressä, milloin se on. Ja no 5 soi puhelin, siinä lukee Lauri Pasanen ja monta lausetta sanoi Lauri siinä ennen kuin mitään sitten niin paljasti, että kummin tämä nyt asia on. Niin sitten hän sanoi, että kyllä siinä nyt niin kävi, että teidän kanssa päästään kauppaa tekemään. No oli se hieno juttu. Mutta sitä kautta niin sitten olemme sitten talollisia ja meillä on sielläkin ne talohommanit, että varsinkin tänä kesänä varmaan huomasit, että olisi voinut vähän useamminkin leikata nurmikkoa, mutta me oltiin sitten tuolla reissussakin. Mutta ainahan se on sitten saatu, ei siinä mitään ole, että jos vaan itse ette ole kyllästynyt. Ja sitten monenlaista noita puskien hoitoa on ja talvella on se hiekat hommailla ja aina tulla sitten, että kuka onkin hiekotellut. Nythän on ollut paljon tässä viime vuosina, että sitten kokouksen vetäjä on ollut vastuussa siitä, että lopulta on se hiekotus tehty, että kun tullaan tänne voidaan tulla turvallisesti. Ja tuo Meeruntauksen Juhani on käynyt lumityöt tekemässä Auralla, mutta siinäkin aina tarvii niitä tarkkomisia, noita käytäviä ja rapunpieliä lakasta. Että sekin on semmoinen, mihin tarvittaisiin kyllä sitten tekijöitä kanssa. Ja yhtenä pienempänä hommana, mutta sekin sitoutumista vaatii tuo liputus. Että seurakunnassahan on sellainen päätös, että ihan kaikkia liputuksia ei laiteta, että vaan ne viralliset liputukset ja sitten on joitakin tiettyjä, Mikael Agrikolan päivä ja isänpäivä ja tämmöistä mitään on katsottu tärkeämmäksi, että ei mitään einoleinoja eikä tämmöisiä maallisia niin sanotusti. Mitähän sitä vielä sitten olisi asiaa. Ja siitäkin haluan kiittää, että on ollut kahvituksen pitäjiä, koska se on niin kuin tosi tärkeä, ihana osa sitä yhteyttä, mitä täällä kokee sitten, että tämän hengellisen osuuden jälkeen sitten voidaan vielä hyvien tarjottavien äärellä tuolla niin seurustella ja tavata toisiamme, koska aika vähän me varmaan käydään muuten toistemme luona kylässä, että voidaan tutustua muutenkin. Että heille suuri kiitos sinne kahvilaittajille ja varmaan siinäkin olisi vähän ehkä petraamisen paikkaa, että koska he näkevät paljon vaivaa ja monesti leipovat itse ja
tuntikausia valmistelevat ja vielä jäävät tänne meidän jälkeen sitten siivoamaan keittiöä ja kaikki, että tulisi pieni korvaus sinne koppaankin siitä vaivasta. Kun me käydään tuolla Alpaalissa tai missä hyvänsä kahvillakin, niin maksetaan se. Niin ettei olisi ihan noloa sitten se, mitä sinne koppaan tulee, niin ihan kannustukseksi näille, jotka sitä laittaa, koska varmasti me mielellään siellä kuitenkin käydään nauttimassa niitä antimia. Joo. Yksi ihan tuommoinen akuutti asia, mitä tuosta tänään katsottiin kokoukseen tullessa ja yhdessä tuo aronia-aita, niin kuin huomaatte, se on ylipitkä, se olisi kaivannut jo leikkausta aikaisemminkin, mutta sitten niin kuin näissä asioissa aina montaa mieltä, että kaikki ei ole samaa mieltä, että missä kohti tehdään jotakin. Ja no nyt aita on näin pitkä, nyt se on kyllä pakko leikata. Ja varmaan ennen talvea, koska lumi se viimeistään sitten painaa aivan lyttyyn, niin voidaan sitten jollakin, kellä on mielipiteitä, niin sitä miettiä, että mitä sille tekee. Se on muuten hyväkasvuinen tuo aronia tuossa, mutta tuossa yhdellä kohti on aina ollut semmoinen heikompi kohta, että se alun pitää jo lähti niin kuin huonommin siinä kasvamaan. Siitä on kuljettu läpi ja jotenkin siihen on tullut muuta kasvustoa enemmän, että siinä on niin heikko kohta, että nyt sitten mietittiin ihan, että jos ottaisiin tätä aronia niin kuin tykkänään pois tuosta kohtaa noin ja istuttaisiin siihen vaikka jotain muuta, jotain pienempää tai vaikka jotain havupuuta, tuijaa tai jotain pikkuangeroa tai jotain, niin tämmöinen on ihan tämmöinen akuutti aihe, mitä voitte sitten miettiä kanssa. Kiitoksia. Kiitos. Joo, se on ihan totta, että kaikki ne pienet asiat ikään kuin siellä taustalla niin on tosi tärkeitä ja monesti nimenomaan niistä tulee huomautusta silloin, kun joku ei toimi. Kyllä mä lukemattomia kertoja, mulle esimerkiksi on sanottu, kun mä oon niin onneton esimerkiksi noissa liputusasioissa, jos mun vastuuviikolla sattuu, että on joku liputuspäivä, niin se on ihan varma, että mä en sitä muista. Eli siinä mielessä mä tiedän, että monet on paljon tarkempia siinä, eli jos meillä olisi esimerkiksi henkilö, joka pitäisi huolen siitä ja asuisi vielä suht lähellä rukoushuonetta, niin se olisi kiitos Herralle, se erittäin iso kiitos. Tämmöinen niin esimerkki mainitakseni. Sitten Juhani, tuu kertoo majakkatyöstä. Tai en tiedä, onko sulla muutakin mielessä? Rauhaa minunkin puolesta ja tosissaan niin terveisiä toin tuolta majakon porukalta ja sanotaan näitä töitä on ja niitä on aika paljon ja ihmisiä meillä käy edelleen. Maanantai torstai semmoinen 70 hakemassa ruoka-apua ja hengellistilaisuudessa niin meillä on penkit täynnä, eli sinne mahtuu semmoinen 50 istumoetta. Ja kiitos Herralle, että meillä on vielä ruoka-apua tuolta kaupoista tullut. Ja vähän työtä se teettää, että joutuu hakemaan vähän pitemmältä, mutta tekijöitä on löytynyt tähän päivään vielä. Ja erikseen nyt tässä, kun Iiristä katselen tässä silmiin, niin kiitän. Eli Iiris ilmoitti, että jättäytyy pois majakan vapaaehtoiskuvioista ja kiitän sydämellisesti panoksesta, mitä olet tehnyt majakan eteen. Ja siitä päästäänkin seuraavaksi siltaan, että jos koette sydämessä, niin vapaaehtoisia majakka tarvii. Että meillä on pieni, mutta pippurinen porukka siellä tällä hetkellä, mutta meilläkin voimavarat ei kaikilla ei riitä siinä ihmispaljouden keskellä. Ja meillä on tosissaan 4 päivää viikossa on majakka auki. Tiistai keskiviikkona se toimii päiväkahvilana ja silloinkin siellä on noin 30-40 käy istumassa ja juttelemassa. Että töitä on paljon ja ukrainalaisia taitaa olla se 30-35, jotka käy maanantai torstai myös kuuntelemassa hengellistä tilaisuutta ja hakemassa ruoka-apua ja apua muutenkin. Ja sitten, niin kuin Jukka sanoi, niin tässä terveiset majakalta, mutta omalta osaltani haluan kiittää seurakuntaa, että ovat mahdollistaneet ja on tukemassa minun opiskelua tuolla
opiskelen tällä hetkellä lähihoitajaksi mielenterveys- ja päihdepuolelle. Ja mä koen, että tämä mahdollisuus myös auttaa minua toimimaan tuolla majakon vetäjänä. Koska en tiedä mistä Herra, mutta sinne johdattiin tässä kaikkien mutkien ja omien kommelusten kautta, että tykkään heitä auttaa ja ovat lähellä sydäntä. Ja mä koen, että mä ainakin olen omalla paikalla tuolla. Ja kiitän seurakuntaa ja vanhemmistoa ja tuesta ja yritän parhaani mukaan siellä laivaa viedä eteenpäin. Ja jos tosissaan tiedätte tai tunnette tai tuotte sydämessä, että haluatte tulla majakalle palvelemaan, niin tervetuloa, ottakaa yhteyttä rohkeasti. Ei ole, pyyntö tuli tuolta keittiöpuolelta, jos ei muuten, niin vaikka maanantaisin, kun olisi tarkoitus aloittaa taas lounasta tarjoamaan, niin se vaatii vähän enemmän työporukkaa, mutta teette hyvin, jos muistatte rukouksen meitä majakkakin väkeä. Ja kiitos. Johanneksen evankeliumi päättyy tällä tavalla. Paljon muutakin Jeesus teki. Jos niistä kirjoitettaisiin kohta kohdalta, luulen, ettei koko maailmaan mahtuisi ne kirjat, joita pitäisi kirjoittaa. Mä en tiedä, onko teillä tässä kokouksessa tullut yhtään sama fiilis. Eli kaikki, mitä tässäkin seurakunnassa Jeesus tekee meidän kautta ja meissä, niin ei siitä yksi kokous riitä eikä kovin moni muukaan. Mutta kaiken takana on Jeesus, joka saa meidät aikaan tekemään näitä asioita. Ja ylipäänsä se kiitollisuus siitä, että me saadaan olla Jeesuksen omia, niin se saa meitä, tai ainakin se saa mut tekemään monenlaisia asioita. Ja nyt ei paljon puhuttu meikäläistä vanhimmiston jäsenet tai ei ehkä olette ajatellut, että no näitäkö tämä seurakunta tekee, kun esimerkiksi paljon niin tästä niin musiikkityöstä tai lähetystyöstä nyt vähän puhuttiin, mutta ei ehkä mahdottoman perusteellista tai jotain muuta, että eikö täällä seurakunnassa sitä tai tätä. Mutta nyt tällä kertaa oli nämä henkilöt äänessä ja toisella kertaa taas toiset henkilöt äänessä. Ja mä luulen, että me voitaisiin kuitenkin laulaa nyt tässä vaiheessa yksi laulu ja sitten siirrytään sen jälkeen asiakokoukseen. Täällä on tämmöinen tavallaan vähän kuin asiakokous, tämä koko kokous, mutta vielä käydään näitä joitain päivittäisiä asioita läpi sitten. Ja sitten jos jollakin on jo kiire lähtee alakertaan ja syömään tai muuten, niin voi tietysti lähteä jo, mutta seurakunnan asioita käydään läpi tässä vielä hetken. Okei, vai 172? 150 laulettiin jo. Laulettiin? Joo. Kyllä. 172, veljet ja siskot. Okei. 172. Laulu veljille ja siskoille. Veljet ja siskot, me yhtään saavumme Jeesuksen ristin luo virvoittumaan. Verensä puhdas vuo uudeksi meidät luo, pääsemme Herrassa riemuitsemaan. Matkalla taivaaseen pyhien naututen, vaarat ne vaanivat korvessa maan. Kuitenkin uskon tie voittahan meidän
käy, apuun lennätäy, pukumme puhdista verelläsi. Uskomme uudista, katsemme kirkasta, virvoita vahvista hengelläsi. Pääs vähän Parkinson yllättämään, että tässä voi käydä niin, että mä en jossain vaiheessa sitten enää soittele enkä laulelekaan, että tämä tuntuu etenevän. Niin muistakaa rukouksen, se on mun elämässä ollut tärkeä asia tämä musiikki. Ja se on niin iso osa, jos se lähtee pois, että jos Jumala armahtaisi, kun hän pystyy parantamaan kuitenkin. Aamen. Tuulalta, jos oot täällä, voitko kuitenkin sanoa pari lausetta siitä ihan euroista talouskatsaus? No ihan missä vaan kuuluu. Kyllä se ehkä kuuluu sielläkin, tämä tuskin tulee mihinkään tallenteeseen.